Nyt siunatut ihmiset, aika nyt täällä on noin 20:54 illalla, kello täällä Kinshasassa, DRC Kongossa, ja saavuimme tänne eilen. Todella vakava Herran missio. Saavuimme ja meidät vastaanotettiin todella hyvin seurakunnan johdon kautta täällä, ja myös johtajat ja viranomaiset ottivat meidät vastaan täällä. Ja sitten sen jälkeen tänään oli lepopäivä, jotta kaikki saisivat suunnan ja saisivat levätä. Aivan kuten olette tietoisia, niin olemme matkustaneet 80 vanhemman piispan kanssa, vanhemman seurakunnan johtajan Keniasta. Ja nuo 80 vanhimpaa seurakunnan johtajaa ovat nyt asettuneet. Ja huomenna tämä missio nyt alkaa. Se alkaa 2 päivällä konferensseja. Ja sen jälkeen 3. päivä on mega parantumiskokous. Ja eilen jo lehdistökonferenssissa lentokentällä. Siellä oli valtava mediakonferenssi. Sanoin heille, että Herra tulee vierailemaan maassa, että olen nähnyt parantumisia, jotka tulevat tapahtumaan massiivisen vierailun parantumiskokouksen päivänä. Ja haluan myös jakaa tänään, että Herra myös näytti minulle tänään joitakin merkittäviä parantumisia, jotka tulevat tapahtumaan, paljon parantumisia, paljon vierailua, joka tulee tapahtumaan täällä. Hän tulee vierailemaan ihmistensä luona täällä, DRC Kongossa, ja parantamaan heitä Kongon demokraattisessa tasavallassa. He ovat todella erityisiä ihmisiä, todella erityisiä ihmisiä, todella lämpimiä ihmisiä, avoimet sydämet. He todella koskettivat sydäntäni todella paljon, todella rakastavia ihmisiä. He rakastavat Herraa. Ja he yksinkertaisesti haluavat suunnan. He yksinkertaisesti haluavat, että heitä ohjataan, jotta he nyt pystyisivät valmistautumaan ikuiseen Jumalan valtakuntaan nyt. Se kaupunki itsessään, kaupunki on massiivinen. 20 miljoonaa ihmistä asuu tässä kaupungissa ja enemmän. Ja se liikenne on uskomatonta. Ja meille sanottiin, että se on jopa massiivisempi kuin Lagos, Nigeria, koska se on uskomatonta. Se on vakavaa. Se liikenne on todella vakavaa. En ole koskaan nähnyt mitään tämän kaltaista. Paljon ihmisiä. 20 miljoonaa ihmistä. Ja enemmän. Ja he sanoivat meille, että se tilanne, tarkoitan se suuri määrä ihmisiä, jotka elävät tässä massiivisessa kaupungissa, se on suurempi kuin Lagos. Luulin, että Lagos oli valtava, mutta mennä kaupunkien läpi, ymmärrät mitä sanon, joten aivan kuten voitte kuvitella, se syy, miksi toin 80 vanhempaa piispaa Keniasta, 80 vanhempaa seurakunnan johtajaa Keniasta, on, koska halusin heidän tulevan näkemään tämän ja näkemään sen määrän työtä, joka Herran palvelijoilla on ulkona täällä, jotta he tietäisivät, että totisesti tämä on aika, jolloin Kenian tulee vapauttaa Herran profeetat, koska monesti, kun saavun, aivan kuten hiljattain Euroopasta, siitä suuresta kokousta, joka meillä oli Hollannissa, Amsterdamissa, Alankomaissa, ja siellä vastaanotossa vanhempi papisto istui siellä, ja kun sanoin heille, että me aloitamme, me rakennamme nyt Euroopan päätoimistoja Milanoon, että meillä on nyt se maaosuus, ja he rakentavat jo materiaaleja, ja arkkitehdit ovat jo piirtäneet sen, kun sanoin tämän heille Keniassa, niin vanhempi papisto, joka vastaanotti minut päätoimistoille, silloin näin heidän silmissään, näin aivan kuin he olisivat pettyneitä, aivan kuin he eivät olisi iloisia, ja tämä shokerasi minut todella paljon.
Ja sitten nuhtelin heitä. Sanoin heille, että jos te todella rakastatte Kristusta, jos te olette todella Kristuksen rakastajia, silloin te haluatte, että tämä voimallinen herätys, joka on Keniassa, se monistetaan kaikissa kansakunnissa halki maailman, jotta Jeesus voittaisi heidät kaikki, ei ainoastaan Keniaa. Joten tämä shokerasi minua todella melkoisen paljon, ja sen tähden yhtenä hetkenä, kun olin Norsunluurannikolla, ja he antoivat minulle Norsunluurannikon kansalaisuuden, joka minulla on nyt, ja sanoivat, että pyydän tule ja asetu tänne, ja tee meille aivan kuten olet tehnyt Keniassa. Niin tämä, näin kuinka seurakunta Keniassa ei vieläkään ymmärtänyt, ja he alkoivat jotenkin itkemään ja murehtimaan radiossa, kunnes vanhempi arkkipiispa professori Makwengo hyppäsi livenä radioon ja sanoi, että Kenia, lopettakaa tämä pahuus, tämä jumalattomuus, jota teette. Jumalan profeetat eivät ole vain Keniaa varten, he eivät ole kenialaisia, he ovat koko maailmaa varten. He kuuluvat Jehovan Jumalalle, ja taivas ei ole yksin Kenialle. Heidän tulee valmistaa kaikki kansakunnat. Sen tähden päätin tuoda noin 80. Olisin halunnut tuoda kaikki, mutta toin 80 vanhempaa, piispaa, vanhempaa seurakunnan johtajaa, jopa heidät, jotka ovat meritus. Kaikki he ovat tässä ryhmässä. Ja sanoin heille, että halusin heidän näkevän tämän. Halusin todella heidän näkevän tämän, ja eilen halusin tavata heidät, kun saavuin, mutta ymmärsin, että ne eri hotellit, jotka meillä on, ovat melkoisen kaukana, ja tiedättehän, tämä on kaupunki, jossa liikkua yhdestä paikasta toiseen, se kestää noin 3-4 tuntia liikenteen tähden, se on uskomatonta, joten eilen, kun saavuin tänne, niin ensimmäinen asia, minkä kysyin isännöivältä piispalta täältä, joka on todella korkea-arvoinen seurakunnan johtaja, hän on yli 53 maassa, todella vakavaa, mukaan lukien Kiinassa, ja kysyin häneltä, voinko tavata kenialaiset yhdessä huoneessa, voinko tavata Kenian tiimini, kun olemme menneet tämän liikenteen läpi ja he ovat nähneet tämän massiivisen populaation. Hän sanoi, ei. Heidän bussit ovat vieneet heidät suoraan hotelleihin ja se on melkoisen kaukana liikenteen takia ja sen kaiken. Mutta nyt on kokous ja nyt ohjeistan heitä. Tämä on se, mitä haluan ohjeistaa heille. Halusin tavata heidät sen jälkeen, kun olimme menneet liikenteen läpi. Se oli karkea ja poliisi ja se moottoripyörä saattoi oli siellä tiellä ja se oli kuitenkin todella rosoista uskomattomalla tavalla. Ja sitten halusin tavata Kenian tiimin ja kertoa heille, että vihdoin te olette nähneet halki näiden katujen sieltä lentokentältä tänne saakka sen massiivisen määrän ihmisiä, jotka ovat tässä yhdessä kaupungissa. Vain yhdessä kaupungissa tämä on massiivinen maa, suuri maa, ehkä toiseksi suurin maa Afrikassa. On Ubumbashi, Goma, mitä vain, kaikkia, Bunyan saakka, on monia kaupunkeja täällä. Mutta halusin tavata heidät, ja tämä on nyt se kokous, ja sanoa heille, että siunatut ihmiset, nyt te olette nähneet sen määrän työtä, joita Jumalan palvelijoilla on täällä ulkona, että jokainen näistä ihmisistä, jonka näette, ylittävän tien kaikilla kävellen, moottoripyörillä, ajoneuvoissa, kaikki nuo ihmiset, se on taakka Herran palvelijoille, että jokainen heistä tulee kuulemaan, että Messias on tulossa ja heille annetaan samankaltainen mahdollisuus, joka Kenialle annettiin, valmistautua heidän kuninkaansa tulemukseen, heidän Herransa tulemukseen. Joten nyt he tietävät, nyt johtajat Keniassa, jotka toin tänne, seurakunnan johtajat, he tietävät sen määrän työtä, joka Herran palvelijoilla on. Nyt he ymmärtävät, miksi tulen Keniaan ja lähden. Nyt he ymmärtävät paremmin, miksi aion pysyä Euroopassa 3-6 kuukautta vähintään. Nyt vähentää niitä lentoja, tulen alas tänne ja sitten nyt 1 tunnin lentoja kaikkiin maihin, Ruotsiin, Norjaan, Suomeen, Britanniaan, kaikkialle kattaen heidät. Nyt he ymmärtävät, että jokainen näistä ihmisistä, jotka he näkivät, se on minun tehtäväni varmistaa, että jokainen heistä kuulee, että Messias on tulossa ja heille annetaan samankaltainen mahdollisuus valmistautua, koska nyt jos kävelette tai
ajatte Kinsassa kaupungin läpi, niin voitte nähdä, että he ovat aivan kuin lampaita ilman paimenta. Heillä ei ole mitään ideaa, mitään ollenkaan, että Messias on tulossa. Se on todella shokeraavaa. Ja tämä on se työ, joka on meidän käsissämme, kun olemme täällä. Mutta tänään haluan jakaa teille, että Herra näytti minulle parantumiskokouksen jälkeen ja näen pienen tytön, joka tulee kävelemään, nousee ylös ja kävelee, ja yhdellä on sokeat silmät ja ne avautuvat, joten on monia, joten Herra sanoi, että monet rammat ja monet sokeat tulevat parantumaan täällä. Se tulee olemaan massiivinen vierailu tuona päivänä. Mutta haluan puhua kanssanne tällä kertaa ja tiedän, että Kenia on 2 tuntia. Tästä ajasta kello on ehkä 23, mutta täällä kello on 21.04, kun aloitamme konferenssit huomenna. Niin haluan vain puhua sille maailmanlaajuiselle audienssille, kuulijakunnalle, miksi me juoksemme maailmanlaajuisesti. Nyt me olemme Kinsasassa, tässä mahtavassa Kinsasan kaupungissa, valtava talous, mahtavat ihmiset, voimalliset ihmiset. Miksi olemme täällä tänään, kun päätämme olemme Brysselissä ja sitten olemme Duisburgissa, sitten Stuttgartissa ensinnäkin ja pidämme siellä joitakin TV-ohjelmia, netti-TVtä. Sitten sen jälkeen olemme Duisburgissa, Saksassa, samassa, sitten Bordeauxissa, Ranskassa ja sitten lopulta olemme Milanossa ja yrittäen nyt vakiinnuttaa Herran huonetta, Herran temppeliä sinne. Se tulee olemaan todella, todella kiireistä. Ehkä meidän tulee olla siellä hiukan enemmän aikaa ennen kuin kiirehdimme Maputoon. Mutta haluan puhua miksi se tapahtumien sarja, se kiire, se nopeus, se lisätty juokseminen. Nyt, jos otatte minkä vain keskustelun, joka Herralla on ollut kanssani, jos otatte minkä vain niistä, minkä vain niistä näystä, profetioista, jotka Herra on antanut minulle, joita olen kaiuttanut maailmanlaajuisesti, silloin tulette nopeasti ymmärtämään, että kyllä totisesti, nyt me ymmärrämme, miksi Herra kiirehtii hänen palvelijoitaan halki maanosien ja valtamerien ja kansakuntien ja jokien ja yli vuorten kiireessä. Ja tänä iltana, jotta voin tuoda esille, miksi juoksemme halki maapallon, miksi kun tulen Keniaan, minulla on vain 3 päivää varmistaa, että olen Brysselissä, ja niin edelleen ja niin edelleen. Miksi me juoksemme, ja sitten päädymme Japaniin ja Caracas, Venezuela, ja tiedättehän Suomi, Helsinki, ja Pariisi, Ranska. Miksi Herra kiirehtii palvelijoitensa tällä tavoin? Jos otatte minkä vain keskusteluista, sen tulisi artikuloida teille, miksi on kiireellisyys, välittömyys ja yhtäkkisyys ja kiire siinä tavassa, miten Herra toteuttaa tätä missiota. Sitä tapaa, miten hän toteuttaa tätä missiota ympäri maailman, kertoen teille, että on kiireellisyys. Otan vain yhden yksinkertaisen keskustelun, jotta voin alleviivata tämän teille tänä iltana. Huomenna meillä on konferenssi. Minun tulee tehdä tästä yhteenveto hienolla tavalla ja vapauttaa meidät huomiseksi. Jos te otatte näyn uudesta Jerusalemista, sunnuntain näyn 29. tammikuuta vuonna 2023, kello noin 13.20 iltapäivällä, tarkalleen iltapäivällä Itä-Afrikan aikaan. Sunnuntain näyn 29. tammikuuta 2023, kello 13.20 iltapäivällä tarkalleen. Kun luin ilmestyskirjan lukua 3, niin kiinnostuin tuona sunnuntaina, istuin vain ja luin, istuin istuimella ja luin koskien seurakuntaa Filadelfiassa, sitä ylöstempausseurakuntaa, malliseurakuntaa, jolle Herra antoi suositukset, ylistykset ja ei ollut mitään tuomiota, mitään nuhtelua. Ei ollenkaan. Ja hän lupaa tuolla seurakunnalle, että hän tulee avata oven, jota kukaan ihminen ei sulje. Ja jos tarkastelette tuota ovea todella selvästi, tuo on ovi, jonka Johannes näki ilmestyskirjan 4, ja näin taivaan avoinna.
Ja näin oven avoinnet taivaassa, ja ääni, jonka ensin kuulin, kuin pasunan ääni sanoi, tule ylös tänne, ja tämän jälkeen näin, joten ymmärrätte, että tämä on ylöstempauksen ovi, tämä on ovi evankelioinnille, ja seurakunnan aikakauden jälkeen siitä tulee ovi ylöstempaukselle. Tämä on se ovi, jonka läpi olen nähnyt seurakunnan menevän usean kertaan, menevän taivaaseen, aivan kuten Herra on antanut minulle tämän profetian ja mission. Ja silloin muistatte tuossa näyssä, Herra kaikkivaltias ääneen, hän puhui ja sanoi, kun luin tuota sananpaikkaa ilmestyskirjan 3 jakeesta 7 jakeeseen 13, Filadelfian seurakuntaa, kun saavuin jakeeseen 12, jossa hän puhuu uudesta kaupungista, uudesta Jerusalemista, pyhästä kaupungista. Silloin hän varasti minut transsiin näkyyn ja välähdysnäyssä hän laittoi minut menemään ohilennolle tällä tavoin vasemmalla puolellani, kun lensin ohitse, ja hän näytti minulle uuden Jerusalemin. Sitten ääneen hän sanoi, vanhurskaiden ikuinen koti, sanoin, jos otatte minkä vain näistä profetioista ja näystä, jotka Herra on antanut minulle suoraan hänen valtaistuimeltaan, aivan kuten tämä tässä, sen tulisi saada teidät ymmärtämään, miksi on tämän kaltainen juokseminen, miksi Herra on laittanut meidät juoksemaan, juosten tämän sanoman kanssa ja valmistaa kaikki kansakunnat kiireessä. Ja tämän tähden haluan käyttää tätä tänään, jotta ymmärrätte, miksi me juoksemme kansakuntien halki. Ja tänään olemme tehneet pysähdyksen täällä Kinsasassa, todella kauniissa kaupungissa, kauniita ihmisiä, upeita ihmisiä heidän sydämessään, kauniita sydämiä täällä. He rakastavat Jeesusta, he ovat todella lämpimiä, mahtavia ihmisiä tässä mahtavassa maassa. Joten, aivan kuten sanoin tuossa näyssä, luin pyhää raamattua, luin ilmestyskirja 3 jakeesta 7 jakeeseen 13, kun saavuin ilmestyskirja 3 ja 12, jossa sanotaan, että uusi Jerusalem, Herra varasti minut näkyyn ja hän näytti minulle välähdysnäyn. Ja näin uuden Jerusalemin kaupungin, ikuisen kaupungin, tulevaisuuden kaupungin. Ja sitten Herra puhui äänen ja sanoi, vanhurskaiden ikuinen koti, valtavat kartanot, jotka Herra näytti minulle tuossa kaupungissa. Ja tällä kertaa hän vei minut myös suoraan sisälle. Ja näin kodit horisontaalisti, kaikki ne portaat, kaikki ne yksityiskohdat, kultainen valtava kaupunki, joten tämä on se, mitä haluan käsitellä tänään. Että jos katsotte tätä keskustelua, teidän tulisi ymmärtää, että miksi se juokseminen, miksi me juoksemme paikasta paikkaan. Nyt tämän uuden Jerusalemin näky tulee vain muutama päivä sen jälkeen, kun Herra kaikkivaltias 7. tammikuuta vuonna 2023, se oli lauantai, Herra näytti minulle antikristuksen, pedon, joka oli haavoitettu, ja kuinka se haavauma itse asiassa parantui, se haavauma ylettyi hiukan niskaan, ja se itse asiassa parantui. Ja sitten tuosta hetkestä eteenpäin hän alkoi ahmia pyhiä, Jumalan pyhiä ihmisiä. Joten jos vertaatte nämä kaksi, niin ymmärrätte, mitä Herra sanoo, se kiireellisyys valmistaen heidät. Joten tämä tietty näky uudesta Jerusalemista, haluan käyttää tätä tuomaan teille sen kiireellisyyden ja myös teille valmistaa teidät Messian loistelijaiseen tulemukseen. Nyt tämä on todella valtavaa, että Herra voi näyttää minulle tämän ja sitten lähettää minut teidän luoksenne, toisin sanoen. Herra on jo näyttänyt minulle nyt sen lopullisen kodin, lopullisen määränpään seurakunnalle, hänen ihmisillään. Ja kun luette sananpaikkoja, voimme lukea mitä vain sananpaikkaa, voimme lukea muutaman sananpaikan tästä, hyvin alleviivata, mitä haluan tuoda teille tämän mission kiireellisyys nyt, jos käännätte kanssani ilmestyskirja 21,
Ja ilmestyskirja 21 jakeesta 1, kuulette hänen kuvailevan tuota lopullista määränpäätä. Ja ääneen hän sanoi tuona 29. tammikuuta 2023 kello 13.20 iltapäivällä sunnuntaina ääneen hän sanoi, vanhurskaiden ikuinen koti, toisin sanoen hän puhuu ihmisistään. Ja nyt, jos käännätte ilmestyskirja 21, silloin te näette hänen alleviivaavan enemmän tämän mission kiireellisyyttä. Hän sanoo, ja minä näin uuden taivaan ja uuden maan, sillä ensimmäinen taivas ja ensimmäinen maa ovat kadonneet. Hän puhuu uudesta taivaasta ja uudesta maasta, ja ensimmäinen taivas ja ensimmäinen maa ovat kadonneet, ne on tuhottu, ne on pyyhitty pois, eikä merta enää ole, hän sanoo. Ja pyhän kaupungin uuden Jerusalemin minä näin laskeutuvan alas taivaasta Jumalan tyköä, katsokaa tätä nyt. Joten tämä uusi kaupunki, jonka hän näytti minulle, se tulee alas Jumalan itsensä luota, tulee ulos Jumalasta, tulen ulos taivaasta Jumalan luota, valmistettuna niin kuin morsian, kauniisti pukeutunut, jälleen minä näin laskeutuvan alas taivaasta Jumalan kaikkivaltiaan Jehovan Jahven luota, ja valmistettuna niin kuin morsian, miehellensä kaunistettu ja kauniisti puettu. Sitten hän sanoi, ja minä kuulin suuren äänen valtaistuimelta sanovan, katso, Jumalan maja ihmisten keskellä, ja hän on asuva heidän keskellänsä, ja he ovat hänen kansansa, ja Jumala itse on oleva heidän kanssaan, ja heidän Jumalansa. Ja hän on pyyhkivä pois kaikki kyyneleet heidän silmistänsä, eikä kuolema ole enää oleva, eikä murhetta, eikä parkua, eikä kipua ole enää oleva, sillä kaikki entinen on mennyt. Joten voitte vain kuvitella, ehkä vain shokista, että onko tämä se, mitä olin sivuuttamassa, onko tämä se, mistä synti olisi pitänyt minut poissa, koska hän sanoi, että hän tulee pyyhkimään pois kaikki kyyneleet heidän silmistään, joten hän tulee pyyhkimään ne kyyneleet. Tarkoitan, että tulee olemaan muutamia kyyneleitä siellä ilosta. Se voi myös tarkoittaa, että ei ole mitään kyyneleitä enää, mutta voitte nähdä, että ehkä pelkästään shokista siitä, mitä Herra on valmistanut heille. Jotkut ihmiset, tarkoittaen kaikki tulevat itkemään. Hän tulee pyyhkimään kaikki kyyneleet pois heiltä, mutta sitten ei enää kyyneleitä kivusta, sairauksista, itkemisestä, murheesta. Sitten hän sanoo, että kaikki entinen on mennyt. Ja valtaistuimella istuva sanoi, katso, uudeksi minä teen kaikki, joten kaikki tuossa kaupungissa tulee olemaan uutta. Ja sitten hän sanoi, kirjoita, sillä nämä sanat ovat vakaat ja todet. Joten tämä on todella vakavaa, hän sanoi, ja hän sanoi minulle, se on tapahtunut. Minä olen A ja O, alfa ja omega, tarkoittaen, että ei ole mitään muuta Jumalaa, alku ja loppu. Sitten hän sanoo, minä annan janoavaiselle elämän veden lähteestä lahjaksi, ilmaiseksi. Ja joka voittaa, on tämän kaiken perivä. Ja minä olen oleva heidän Jumalansa, ja hän on oleva minun lapseni. Sitten jakeessa 8 hän sanoo, heidät, jotka eivät pääse sisälle, mutta pelkurien ja epäuskoisten ja saastaisten, seksuaalisesti moraalittomien ja murhaajien ja huorintekijän ja velhojen ja epäjumalan palvelijain ja kaikkien valhettelijain, kaikkien valehtelijoiden osa on oleva,
siinä järvessä, joka tulta ja tulikiveä palaa. Tämä on toinen kuolema. Joten tämä on vakavaa, joten hän mainitsee tässä tuon kaupungin. Haluan vain käyttää tätä, jotta voin kertoa teille tämän mission kiireellisyyden. Hän mainitsee tuon kaupungin, uuden Jerusalemin, uuden taivaan, uuden maan ja uuden Jerusalemin, kultaisen kaupungin, loistelijan kirkkaan kaupungin. Ja hän sanoo, hän itse asiassa laskee alas tuon kaupungin. Hän valmistaa tuon kaupungin todella hyvin. Jumala on valmistanut tuon kaupungin. Sitten hän laskee alas tuon kaupungin uuteen maahan. Ja sitten kun luette eteenpäin jakeeseen 9, ilmestyskirja 21 ja 9, ensinnäkin, tässä hän sanoo, minä annan janoavalle vettä, elämän vettä. Ja muistattehan todella hyvin, kuinka Herra Jeesus seisoi viimeisellä aterialla. Ja että jos joku on janoinen, niin tule juomaan. Muistattehan myös siellä kaivolla, kun samarialainen nainen, kun hän teki toteamuksen, että jos joku on janoinen, niin tulkaa juomaan elämän vettä, elävää vettä. Se tulee kumpuamaan heissä. Jakeessa 9 hän menee takaisin Jerusalemiin, kultaiseen kaupunkiin, uuteen Jerusalemiin. Ja uusi Jerusalem ja karitsan vaimo, se on se otsikko. Sitten hän sanoo, ja tuli yksi niistä 7 enkelistä, joilla oli ne 7 maljaa täynnä 7 viimeistä vitsausta, ja puhui minun kanssani sanoen, tule tänne, minä näytän sinulle morsiamen, karitsan vaimon. Ja hän vei minut hengessä suurelle ja korkealle vuorelle, ja näytti minulle pyhän kaupungin Jerusalemin. Näittehän tämän? Hän vei hänet korkealle vuorelle ja näytti hänelle pyhän kaupungin Jerusalemin, joka laskeutuu alas taivaasta Jumalan tyköä. Ja siinä oli Jumalan kirkkaus. Sen hohto oli kaikkein kalleimman kivien kaltainen, niin kuin kristallinkirkas jaspiskivi. Siinä oli suuri ja korkea muuri, jossa oli 12 porttia, ja porteilla 12 enkeliä, ja porteilla 12 enkeliä, ja niihin portteihin oli kirjoitettu nimiä, ja ne ovat Israelin lasten 12 sukukunnan nimet, idässä 3 porttia, ja pohjoisessa 3 porttia, ja etelässä 3 porttia, ja lännessä 3 porttia. Ja kaupungin muurilla oli 12 perustusta, ja niissä oli karitsan 12 apostolin 12 nimeä. Ja sillä enkelillä, joka minulle puhui, oli mittasauvana kultainen ruoko, mitatakseen kaupungin, ja sen portit, ja sen muurin. Ja kaupunki oli 4-kulmainen, ja sen pituus oli yhtä suuri kuin sen leveys. Ja hän mittasi sillä ruovolla kaupungin. Se oli 12 000 vakomittaa. 12 000 vakomittaa. Sen pituus ja leveys ja korkeus olivat yhtä suuret. Joten tämä on ihmeellistä, siunatut ihmiset. Se syy, miksi juoksemme kansakunnasta kansakuntaan kiireessä, koska tämä on se, mitä Herra on näyttänyt minulle. Tuona 29. tammikuuta vuonna 2023 kello 13.20 iltapäivällä. Ja se sanoma on todella selvä tästä, että Jumala kaikkivaltias, hän rakastaa hänen ihmisiään, hän rakastaa heitä, jotka ovat uskollisia hänelle. Voitte nähdä tämän todella selvästi tässä. Sillä Jumala on valmistanut hämmästyttävän, ihmeellisen kaupungin,
Voitte kuvitella Jumalan rakkautta hänen ihmisiään varten. Hän on valmistanut heille pyhän asumuksen, erityisen paikan, upean, suuremmoisen kaupungin. Tiedättehän, jos menette tämän maailman kaupunkien läpi, ne liikenneruuhkat, ne vesikriisit, ne roskaongelmat, tarvitsette enemmän teitä. Jotkut niille täytyy laittaa yläkerta mahtuakseen. Kaikki kaupungit maailmanlaajuisesti, New York, Chicago, Los Angeles, Denver, Colorado, kaikki kaupungit, Ottawa, Toronto, Kampala, Uganda, Nakuru, Kisumu, Tokio, Incheon, kaikkialla, kaikki kaupungit tänä päivänä, niillä on oma ongelmansa. Mutta hän sanoi, että Herra kaikkivaltias, Isä Jumala tällä tavalla osoittaa hänen suurinta rakkauttaan hänen ihmisilleen, heille, jotka ovat valinneet hänet. He ovat vastaanottaneet Jeesuksen, he ovat uudesti syntyneitä. Hän sanoo, että hän on valmistanut heille, hän itse, hän on ottanut ajan ja valmistanut hämmästyttävän, suuremmoisen, kauneimman kaupungin, täydellisen asumuksen. Hän sanoi, että vanhurskaiden koti, ikuinen vanhurskaiden koti, hän on valmistanut sen ihmisilleen. Tämä rakkauden osoitus, en halua, että sivuutatte sitä. Että Jumala kaikkias, Jehova Jumala, rakastaa hänen ihmisiään, heitä, jotka ovat vastaanottaneet hänet Jeesuksen Kristuksen kautta. Hän rakastaa heitä niin paljon, että hän on valmistanut upean kaupungin, ja katsokaa, hän laskee sen alas sen jälkeen, kun hän on täydellisesti valmistanut sen, hän laskee sen alas, ja hän sanoo tässä, että aivan kuin morsian, hän sanoo, katso, näytän teille Karitsan morsiamen, jopa se alaotsikko tässä, Ilmestyskirja 21, jakeesta 9, tuo alaotsikko sanoo, että uusi Jerusalem, Karitsan morsian, joten hän laskee alas tuon kaupungin kuin Karitsan morsiamena. Ja silti me tiedämme todella hyvin, että Raamattu sanoo, että seurakunta on Karitsan morsian, Kristuksen morsian, ja silti Israel on Jehova Jumalan vaimo, se ei voi muuttua. Joten Herra sanoo, että hän on itse asiassa valmistanut todella hämmästyttävän upean kaupungin, nimeltään Uusi Jerusalem, kultainen kaupunki. Olen nähnyt sen, myös sen kaupungin ääriviivat, kuinka se päättyy, kuinka se kohoaa. Se on todella upea. Sitä ei voida kuvailla, mutta hän valmistaa sen taivaaseen ja laskee sen alas osoittaakseen rakkautensa. Hän valmistaa sen täydelliseksi, sitten hän laskee sen alas seurakunnalle. Sitten hän laskee sen alas. Hän laskee sen alas maailmaan. Hän ensin valmistaa sen ylhäällä siellä täydellisesti, ja olen nähnyt sen jo. Tämä tarkoittaa, että se valmistaminen on ohitse, se on jo valmis. Haluan vain käyttää tätä, jotta voitte ymmärtää, miksi se kiire. Se lopullinen koti Jumalan ihmisille, tämä on se, missä Kristuksen morsian seurakunta tulee asumaan, ja sekä myös Jehova Jumalan vaimo Israel tulee asumaan tuossa kaupungissa. Ja on ihmeellistä minulle, että kun hän laskee alas tuon kaupungin, kun Herra laskee alas tuon kaupungin, laskien alas uuden Jerusalemin, hän kutsuu tuota kaupunkia Karitsan morsiameksi. Ja silti tiedämme todella hyvin, että seurakunta on Kristuksen morsian. Luulen, että voimme ymmärtää tämän tässä kontekstissa, että kun hän laski alas tuon kaupungin, niin tuon kaupungin sisällä, siellä sisällä on Kristuksen morsian. Ja siellä sisällä on Jehova Jumalan vaimo, joten yritän tuoda teille tämän kontekstiin, jotta voitte katsoa taaksepäin. Esimerkiksi, jos te kuulette sanan Tokio, Tokion kaupunki, niin ensimmäinen asia, mikä tulee mieleenne, on japanilaiset, tuon kaupungin asukkaat. Jos te kuulette jonkun puhuvan Lontoosta, niin ensimmäinen asia, mikä tulee mieleenne, on brittiläiset ihmiset.
Joten kontekstissa, perspektiivissä, tämä on se, mistä Herra puhuu, että tuon kaupungin sisällä on Kristuksen morsian. Hän sanoo, tule, niin näytän teille Kristuksen morsiamen. Tarkoittaa, hän on tuon kaupungin sisällä, kun hän laskee sen alas uuteen maahan. Ja jos menette raamatulliseen kontekstiin, niin tiedätte liiankin hyvin, esimerkiksi ennen kuin menemme raamatulliseen kontekstiin, New York, kun kuulette kaupungin New York, ensimmäinen asia, mikä tulee mieleen, on New Yorkilaiset, ihmiset, jotka asuvat siellä, ja heidän kulttuurinsa ja asiat, mitä he tekevät. Joten samalla tavoin raamatullisessa kontekstissa, jos kuulette Jerusalemista, niin tiedätte, että se on Israel. Israelilaiset ovat heitä, jotka ovat siellä. Nykyajan Jerusalem, joka on todella problemaattinen juuri nyt. Ja sitten jos kuulette Raamatussa, että Sodoman kaupunki, Sodom, ensimmäinen asia, mikä iskeytyy teihin, on niiden ihmisten syntinen ja paha luonne, jotka asuivat Sodoman kaupungissa. Jos kuulette Babylon, niin ensimmäinen asia, mikä iskeytyy teihin, on babylonialaiset ja heidän pahuutensa ja jumalattomuutensa, heidän epäjumalan palvontansa. Joten tällä tavoin te ymmärrätte, kun Herra sanoo, että tule, näytän sinulle Karitsan morsiamen, ja sitten hän laski alas sen kultaisen kaupungin, jonka näin. Tuon kaupungin sisällä on Kristuksen morsian ja Jehova Jumalan vaimo Israel, he ovat siellä sisällä. Joten Herra näyttää minulle tämän, ja sitten nostaa nopeutta ja sitten alan juoksemaan kansakunnasta kansakuntaan. Mikä on silloin se sanoma? Nyt te ymmärrätte, että kun Herra näyttää minulle tuon kaupungin, kultaisen kaupungin, uuden Jerusalemin, niin hän näyttää minulle tuon kaupungin tuona aikana, kun seuraava on jo tapahtunut, ylöstempaus, sen on täytynyt jo tapahtua, jotta seurakunta on tuossa kaupungissa. Kun näette nyt tuon kaupungin laskettavan alas, niin ylöstempauksen on täytynyt tapahtua. Numero 2. Ahdistuksen ajan on täytynyt tapahtua ja päättyä. Ahdistuksen ajan ja suuren ahdistuksen ajan. Numero 3. Harmagedonin sodan on täytynyt jo tapahtua ja Jeesus on voittanut tuon taistelun jo. Numero 4. Saatanan on täytynyt tulla sidotuksi 1000 vuodeksi. Numero 5. Uuden temppelin on täytynyt tulla rakennetuksi. Jos ahdistuksen ajan temppeli oli saastutettu epäjumalan palvonnalla, hävityksen kauhistuksella, niin silloin 1000-vuotisen valtakunnan temppeli täytyy olla rakennettu, ja se viimeinen kapina, saatanan vapauttaminen, sen on täytynyt tapahtua, ja hänet on murskattu, Herran toimesta tuhottu, se viimeinen kapina, suuren valkoisen tuomioistuimen edessä, ja se suuri valkoinen tuomioistuin, sen on täytynyt tapahtua, ja saatanan ja hänen liittolaistensa, heidät on tuomittu tuolloin, suuren valkoisen tuomioistuimen tuomio, ja uusi luomus on tullut. Nyt tuolloin uusi Jerusalem tapahtuu, uusi taivas, uusi maa ja uusi Jerusalem. Joten voitte vain kuvitella, mitä Herra sanoo, miksi hän on asettanut meidät juoksemaan. Hän sanoo tämän, kun hän näytti minulle tuon kaupungin. Ja hän sanoo, että tämä kaupunki, minun tulisi kertoa teille, maan asukkaat, se on todellinen kaupunki. Se ei ole mitenkään symbolinen, se on fyysinen, todellinen kaupunki. Taivaallinen kaupunki, täyttyneenä Jumalan lunastetuilla lapsilla, joten voitte vain kuvitella, miksi juoksen kansakunnasta kansakuntaan. Se on täyttynyt Jumalan lunastetuilla ihmisillä. Ja kaikki Jumalan lupaukset Raamatussa nyt materialisoituvat ja toteutuvat tuossa kaupungissa. Jos avaatte Raamatun ensimmäisestä Mooseksen kirjasta ilmestyskirjaa, niin kaikki lupaukset, jotka Herra teki hänen ihmisilleen Raamatussa, itse asiassa ne kristallisoidaan, ne materialisoidaan, ne toteutuvat tuossa kaupungissa.
Jumalan vanhurskaassa kaupungissa. Ja tuo kaupunki, siellä ei ole enää kuolemaa, ei enää kipua, itkua, sairautta. Kuolemaa ei ollenkaan. Se on ikuinen kaupunki. Vanhurskaiden ikuinen koti. Ja jos haluatte, niin tuo kaupunki on Babylonin kaupungin vastakohta, jonka näette ilmestyskirjassa. Joten askel kerrallaan, jotta voitte ymmärtää, miksi Herran missio on nostettu korkeammalle. Jos avaatte Johannes 14 tämän esittelyn jälkeen, näette, että Jeesus lupasi mennä valmistamaan tämän paikan seurakunnalle. Joten tämä on monumentaalinen keskustelu. Hän sanoi, että se on Johannes 14, jakeet 1-3. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen, uskokaa Jumalan ja uskokaa minuun. Minun isäni kodissa on monta asuinsijaa. Jos ei niin olisi, sanoisinko minä teille, että minä menen valmistamaan teille sijaa. Ja vaikka minä menen valmistamaan teille sijaa, tulen takaisin ja otan teidät tyköni, että tekin olisitte siellä, että myös tekin olisitte siellä, missä minä olen. Sitten hän sanoo, ja mihin minä menen, tien sinne te tiedätte, tämä on vakavaa. Kun Herra näyttää minulle tämän kaupungin, silloin voitte ymmärtää sen kiireellisyyden, koska vihdoin olen nähnyt sen lopullisen kodin Jumalan ihmisille. Ja se on jokaisen ihmisen oikeus. DRC Kongossa, täällä, Kinsasassa, Nairobissa, Lagosissa, Johannesburgissa, Helsingissä, Britanniassa, Lontoossa, Tokiossa, Sao Paulossa, Argentiinassa, Buenos Aires, kaikkialla, Fijillä. Se on teidän oikeutenne, että minun tulisi juosta teidän luoksenne ja sanoa, että katso, nämä tapahtumat ovat tulleet lähelle, ne ovat lähellä. Ikuisuus on lähellä. Herra on näyttänyt minulle teidän lopullisen kotinne ja että on sanoma siellä, erityisesti siinä kontekstissa, tässä maailmassa, jossa olemme tänä päivänä ja kuinka kaikki ihmiset ovat tempaantuneena täällä ja nyt tapahtumiin. Hän sanoo tässä, että hän meni valmistamaan tämän paikan seurakunnalle ja hän on näyttänyt tämän minulle. Ja sen tähden on todella tärkeää, että juoksen nyt kaikkiin kansakuntiin ja sanon heille, että olen nähnyt sen paikan, jonka hän lupasi valmistaa teille. Valmistautukaa nyt, hän pian tulee ottamaan teidät, hän tulee pian ottamaan seurakunnan. Teidän tulee nyt valmistautua tuota paikkaa varten. Ja jos te luette Hebrealaiskirja 11, niin te näette, että Abraham näki tämän kaupungin ja kuinka tuon kaupungin näkeminen todella muutti hänen elämänsä ja hänen keskittymisensä. Hebrealaiskirja, jakeesta 10, hän sanoo seuraavan. Hän sanoo, jälleen Hebrealaiskirja 11 ja 10, tämä on se, mitä Herra sanoo. Hän sanoo, sillä hän odotti innolla sitä kaupunkia, jolla on perustukset ja jonka rakentaja ja luoja on Jumala. Joten Herra salli Abrahamin nähdä välähdyksen. Hän näki välähdyksen nähden tuon kaupungin välähdyksessä. Ja se täysin muutti hänet. Hän saapui sinne luvattuun maahan, mutta sen sijaan, että hän olisi rakentanut sinne palatseja ja kartanoita asetuksen sinne, mutta Herra näytti hänelle välähdyksen toisesta kaupungista nyt, ja tämä muutti hänet kokonaan, muuttaen hänet täysin, jopa hänen elämän näkökulmansa. Hän sanoo tässä, sillä hän odotti innolla, hän alkoi nyt odottamaan innolla sitä kaupunkia, jolla on perustukset ja jonka rakentaja ja luoja on Jumala. Uskon kautta sai Saarakin voimaa suvun perustamiseen vieläpä yli-ikäisenä, koska hän piti luotettavana sen, joka oli antanut nämä lupaukset.
Sen tähden syntyykin yhdestä miehestä, vieläpä kuolettuneesta tarkoittaen hänen ikänsä, niin suuri paljous kuin on tähtiä taivaalla ja kuin meren rannalla hiekkaa epälukuisesti. Uskossa nämä kaikki kuolivat, eivätkä luvattua saaneet, vaan kaukaa he olivat sen nähneet ja sitä tervehtineet ja tunnustaneet olevansa vieraita ja muukalaisia maan päällä, sille, jotka näin puhuvat, ilmaisevat etsivänsä isänmaata. Ja jos he olisivat tarkoittaneet sitä maata, josta olivat lähteneet, niin olisihan heillä ollut tilaisuus yksinkertaisesti palata, mutta nyt he pyrkivät parempaan maahan, se on taivaalliseen. Sen tähden Jumala ei häpeä heitä, vaan sallii kutsua itseään heidän Jumalaksensa, sillä hän on valmistanut heille kaupungin. Tämä on se kaupunki, joka Herra näytti minulle. Ja sitten hän puhuu, jos menette jakeeseen 35, miksi tämän tähden nyt he alkoivat elämään erilaisella elämän perspektiivillä. He olivat iloisia ja odottivat innolla. Ja nyt he odottivat tosissaan, he olivat riemuissaan ja nyt he hyväksyvät jopa vainoja. Tämä on se, miksi me juoksemme halki maailman puhumaan teille tästä kaupungista, ikuisesta kodista, kuninkaan tulemuksesta. Ja te näette todella selvästi myöskin toinen korintolaiskirje 5. Toinen korintolaiskirje 5. Tämä on se, mitä Herra sanoo. Toinen korintolaiskirje 5, jakeesta 1. Voitte lukea koko matkan jakeeseen 10, mutta luen jakeen 1, hän sanoo. Sillä me tiedämme, että vaikka tämä meidän maallinen majamme hajotetaankin maahan, meillä on asumus Jumalalta kaikkivaltialta, iankaikkinen maja taivaissa, joka ei ole käsin tehty, ihmiskäsin. Todella vakavaa, siunatut ihmiset. Se, mitä Herra sanoo, miksi meidän tulee juosta, koska me olemme nähneet tämän lopullisen määränpään. Ja silti toinen Pietari 3.13. Annahan kun luen tämän sanan paikan ja sitten selitän teille, miksi se juokseminen, miksi juoksemme kaupungista kaupunkiin, mutta haluan perustaa sen näihin sananpaikkoihin tässä. Toinen Pietari 3. Jos menette sama, toinen korintolaiskirje 5 ja hyppäätte jakeeseen 8 vielä. Hän sanoo seuraavan, mutta me olemme turvallisella mielellä ja haluaisimme mieluummin muuttaa pois ruumiista ja päästä kotiin Herran tykö. Ja sitten toinen Pietari 3 ja 13 hän sanoo seuraavan. Toinen Pietari 3 ja 13. Hän sanoo, jos haluatte jakeesta 11, hän sanoo, ja 11, hän sanoo, kun siis nämä kaikki näin hajoavat, millaisia tuleekaan teidän olla pyhässä vaelluksessa ja jumalisuudessa. Teidän tulee elää pyhää ja jumalista elämää. Jälleen teidän tulee elää pyhää ja jumalista elämää. Teidän, jotka odotatte ja joudutatte Jumalan päivän tulemista. Jakeessa 13 hän sanoo, mutta hänen lupauksensa mukaan me odotamme uusia taivaita ja uutta maata, joissa vanhurskaus asuu. Joten ymmärrätte, kun hän sanoi tuossa näyssä, 29. tammikuuta 2023 kello 13.20 iltapäivällä, että vanhurskaiden koti. Joten jopa tähän saakka voitte ymmärtää, että Herra sanoo, että Jeesus Kristus tulee palaamaan näyttämällä minulle tuon kaupungin. Ja nyt hän on laittanut minut juoksemaan halki maapallon. Hän sanoi, että mene ja sano heille, että Jeesus Kristus tulee palaamaan. Ja tuo Kristuksen Jeesuksen paluu tulee tapahtumaan oikealla ajalla. Kukaan ei tiedä päivää eikä hetkeä täydellisellä ajoituksella. Joten hän sanoo, että se varmuus Kristuksen paluusta on yhtä varmaa kuin tuo kaupunki, luomakunta.
Silti hän sanoo, että syy, miksi me juoksemme maailmanlaajuisesti kiireessä jokaiseen kansakuntaan, julistaen Messian tulemusta, julistaen, että olemme nähneet tuon kaupungin, sen lopullisen Jumalan ihmisten kodin, näiden ihmisten, joiden näette kävelevän maailmassa. Nämä ovat Jumalan ihmisiä, hän rakastaa heitä kaikkia. On, koska Jumala on armollinen, sen tähden hän on laittanut meidät juoksemaan, hän on nähnyt ihmisen tilan maailmassa juuri nyt, ja hän on armollinen ja kärsivällinen heidän kanssaan, eikä halua, että kukaan joutuu kadotukseen tulijärveen, ei ollenkaan. Jumala on armollinen, tarkastellen ihmisten tilaa, eikä halua, että kukaan ihminen joutuisi kadotukseen tulijärvessä. Hän on näyttänyt meille tämän kaupungin ja sanonut, että juokse ja muistuta heitä tästä. Hesekiel 33:11 sanoo. Hän sanoo Hesekiel 33:11, sano heille, niin totta kuin minä elän, sanoo Herra, Herra, sotajoukkojen Herra, suvereni Herra, ei ole minulle mieleen jumalattoman kuolema, vaan se, että jumalaton kääntyy tieltänsä ja elää. Kääntykää, kääntykää pois pahoilta teiltänne. Ja minkä tähden te kuolisitte, Israelin heimo? Joten hän sanoo, että se syy, miksi Herra on näyttänyt meille tämän kaupungin ja laittanut meidät juoksemaan halki kansakuntien maailmanlaajuisesti, koska Kristus tulee palaamaan, hän tulee palaamaan, ja se ajoitus on Jumalan täydellinen ajoitus. Kukaan ei tiedä päivää eikä hetkeä, mutta hänen paluunsa on varmaa. Hän näytti minulle tuon kaupungin. Se tarkoittaa, että Kristuksen paluu on varmaa. Sano heille se. Ja silti, kun Jumala katsoo ihmisen tilaa maailmassa juuri nyt syntisyyttä, hän on armollinen ja kärsivällinen. Jumalan pitkämielinen kärsivällisyys. Hän ei halua, että kukaan joutuu kadotukseen tulijärvessä. Sen tähden hän sanoi, että juoksija sanoi heille, että uusi maa, uusi taivas tulee olemaan todellinen paikka, jossa Jumala asuu ihmiskunnan kanssa, hänen ihmistensä, hänen valittujensa, Kristuksen morsiamen ja Jehova Jumalan vaimon kanssa. Joten Herra odottaa, että kun kuulette tämän, niin teidän tulisi nyt odottaa innolla, aivan kuten Abraham. Teidän tulisi olla taivaallisesti keskittyneitä ja että tämän tulisi rohkaista teitä. Kestää vainoja ja koettelemuksia, sen tulisi lohduttaa teitä ja rohkaista teitä kaltoinkohtelun keskellä ja kestäväisyyttä tämän elämän vainojen keskellä. Ja että teidän näkökantanne tulisi muuttua, aivan kuten Abraham muuttui eläen täällä maailmassa. Todella, todella vakavaa. Siunatut ihmiset, mitä Herra sanoo tässä. Hän ei halua, että kukaan joutuu kadotukseen, ja sen tähden, katsoen ihmisen tilaa, miten he ovat maailmassa, sitten hän näyttää meille tuon kaupungin. Hän sanoi, että mene ja sano heille, että olet nähnyt tuon kaupungin. Toisin sanoen, kaikki ovat asettuneet tänne aivan kuin maan asukkaat. Se tragedia on, että jopa seurakunta on asettunut tänne aivan kuin tämä olisi heidän lopullinen määränpäänsä. Aivan kuten tämä olisi heidän lopullinen määränpäänsä. Sen tähden me juoksemme edestakaisin halki kaikkien maanosien. Ja nyt olemme tehneet pysähdyksen tänne Kinshasaan, DRC Kongoon. Kaikki näyttää olevan asettuneita tänne. Mene ja juokse ja sano heille, että olen näyttänyt sinulle sen lopullisen kodin liittolaisuudelle Jumalan kanssa absoluuttisesti. Heidän kotinsa, heidän loistelijan kirkkaan kaupunginsa, Jumalan rakkauden, sen kauniin kaupungin suuremmoisen, jonka olen valmistanut heille. Mene ja sano heille, että eivät sivuuta sitä, että olen näyttänyt sen sinulle. Filippiläiskirja 3, jakeet 20-21, hän sanoo seuraavan. Hän sanoo, mutta meillä on kansalaisuutemme taivaissa, ja sieltä me myös odotamme innolla Herraa Jeesusta Kristusta vapahtajaksi, joka on muuttava meidän alennustilamme ruumiin, kirkkautensa ruumiin kaltaiseksi, meidän heikon, turmeltumeen ruumiimme, hänen kirkastetun ruumiinsa kaltaiseksi sillä voimallaan, jolla hän voi myös tehdä kaikki itsellänsä alamaiseksi. Joten tämä on se syy, miksi Herra on laittanut minut juoksemaan. Hän on asettanut meidät juoksemaan sen jälkeen, kun hän on näyttänyt
tämän kaupungin, sen lopullisen kodin, ihmiskunnan lopullisen määränpään, Jumalan ihmisten. Toisin sanoen, juokse DRC Kongoon ja seiso Kinshasassa ja sano heille, että heillä on taivaallinen kansalaisuus. Että tämä kansalaisuus, heillä on taivaallinen koti. Heillä on toinen koti, joka ei ole tämä. Ja jos luette Raamattua, ensimmäisestä Mooseksen kirjasta ilmestyskirjaan, se aina keskittää sen tosiasian, että kristityt uskovat, Jumalan ihmiset, heillä on toinen koti, taivaallinen koti. Heillä on taivaallinen kansalaisuus. Hanok ylöstemmattiin, taivaallinen kansalaisuus. Joten toisin sanoen, se syy, miksi me juoksemme edestakaisin halki maailman, on, jotta voisimme sanoa heille, että olemme nähneet tämän kaupungin, ja te olette tuon kaupungin asukkaita, tuon uuden Jerusalemin, joten pyydän valmistautukaa tuota kaupunkia varten. Jeesus meni valmistamaan tuon kaupungin, myös teidän tulee valmistautua. Ja sen tähden, että tulette kaupunkiin, aivan kuten Kinshasa, joka on täynnä ihmisiä, kävelen kaikkiin suuntiin, moottoripyörät, ajoneuvot, mitä kaikki vain. On bisneksiä, jotka sykkivät. Tämä on eloisa kaupunki, 20 miljoonaa ihmistä, ja juosta sinne ja kertoa heille, että teidän tulee olla uudesti syntyneitä, koska jos olette kristittyjä, te kristittyinä, tämä kaupunki, se tosiasia, että Herra on näyttänyt minulle tämän kaupungin, se saa teidän elämän olemaan täällä aivan kuin ohikulkijoina, vuokralaisina, ohikulkijoina, pyhinvaltajina. Hän sanoi, että mene ja sano heille, että tuo paikka, jossa he asuvat, on väliaikainen. Näytä heille, että katso, mitä Herra on näyttänyt ja väläyttänyt minulle. Se on valmis, ikuinen kaupunki. Ja että kun teemme näin, niin Herra odottaa, että tämän tulisi luoda paljon innokkuutta taivaaseen ihmisten sydämissä tässä kaupungissa Kinshasassa, mutta myös Fijillä, myös Kamerunissa, myös Hollannissa ja missä vain Brysselissä. Tämän tulisi luoda innokkuutta heidän sydämessään taivaaseen, mennä sinne, missä he tulevat asumaan Jumalan itsensä kanssa, missä ei ole enää itkua, ei murhetta, ei surua, ei syöpiä, ei kirurgia, ei itsemurhia, ei kuolema, ei mitään verilöylyjä, ei sotia. Joten Herra sanoo tämän maan asukkaille, tämän maailman asukkaille, että jotkut heistä, kun te olette uudesti syntyneitä, teillä on tämä kaksoiskansalaisuus, maallinen ja taivaallinen, mutta taivaallinen on pysyvä, koska täällä maailmassa te kuolette. Herra sanoo, että se on totta, te olette täällä maailmassa, te elätte täällä, mutta olkaa vain tietoisia, että teillä on toinen koti, toinen asumus, residenssi. Se, joka on tulossa, on pysyvämpi. Joten hän odottaa, että maailman ihmiset jokaisessa kaupungissa, johon juoksemme, he odottaisivat pelastajaa, odottaen vapahtajaa. Tiedämme, että Hebrealaiskirja 9 jakeessa 28 hän sanoo, että hän tulee heitä varten, jotka odottavat häntä, toisin sanoen ollen innokkaita, jotta kun me julistamme, että olemme nähneet sen lopullisen kodin, täydellisen kodin, erinomaisen kodin, kultaisen kaupungin, joka on valmistettuna upeasti, suuremmoisesti heille, sen tulisi saada teissä aikaan innokkuutta ja myös hartautta, odottaen hartaasti, heidän tulisi odottaa innolla sitä. Mutta kaikista tärkeimpänä, jos katsotte sitä tapaa, miten ihmiset ovat nyt todella asettuneet tähän maailmaan, tempautuneena siihen jopa seurakunta ja pastorit, täysin asettuen tähän maailmaan, niin Herra sanoi, että kun me tulemme ja julistamme heille tässä kaupungissa, hän odottaa, että he nopeasti ymmärtävät, että elämä täällä maailmassa on todella väliaikaista, että he ovat täällä aivan kuin henkäys, aivan kuin varjo. Psalmien kirjassa hän sanoi, teidän elämänne on aivan kuin varjo, se ilmestyy ja katoaa. Ja Jaakobin kirjassa aivan kuin henkäys, aivan kuin savu. Ja julistaen tätä pysyvää, lopullista kotia, sen tulisi saada jokaisen kaupungin, jokaisen tämän maan asukkaan keskittyä taivaaseen, kun he ovat täällä maailmassa. Puhun nyt siitä, kun he ovat täällä maailmassa keskittyen taivaaseen.
Tiedättehän, kolossalaiskirja 3 puhuu siitä, että meidän tulisi olla keskittyneitä ylös taivaaseen, missä Kristus istuu, ja teidän elämänne on kätkettynä hänen siellä. Ja hän puhuu myös jakeessa 4, kun hän tulee, ilmestyy kirkkaudessa, että myös ilmestytte hänen kanssaan. Matteus 6, että meidän tulee varastoida aarteita taivaaseen. Ja Matteus, että etsikää ensin taivasten valtakuntaa. Tämä on se syy, miksi me juoksemme kiireessä, että kun kaikki ovat kiireisiä, heillä ei ole mitään, mikä menisi heidän mielensä läpi, kertoen heille, että Messias on tulossa, ei ollenkaan. Silloin Herra sanoi, että nyt juokse ja sano heille, olet nähnyt sen lopullisen heidän määränpäänsä, ja tämä tulisi saada heidät keskittymään taivaaseen nyt, muuttamaan heidän keskittymisensä, heidän perspektiivinsä, kun he elävät täällä maailmassa, olemaan enemmän taivaallisempia heidän keskittymisessään, koska se lankeemus on ollut niin raskas. Ihmiset ovat aivan kuin asettuneet tänne. Sen tähden me juoksemme ja sanomme heille tämän, jotta he voisivat nyt muuttua ja tulla taivaallisesti keskittyneeksi, ja jotta tämä voisi myös antaa teille vakuutuksen ja toivon heille, jotka rakastavat Jumalaa ja joita vainotaan, jotka menevät vaikeuksien läpi tässä elämässä. Tämä tulisi antaa heille toivo ja vakuutus, että Jumalan palkinnot ovat tulossa, Jumalan palkkiot ovat tulossa kestäväisyyden tähden, että he nyt kestäisivät lujina, jotta he tietäisivät, että heidän toivonsa ei ole Kinsasassa, ei ollenkaan. Heidän toivonsa ei ole Kinsasassa, vaan se on taivaassa ylhäällä siellä. Jopa 1. Korintolaiskirja 15 ja 19. 1. Korintolaiskirja 15 ja 19. Katsokaa, mitä hän sanoo. Hän sanoo seuraavan. Hän sanoo, jos olemme panneet toivomme Kristukseen ainoastaan tämän elämän ajaksi, niin olemme kaikkia muita ihmisiä surkuteltavammat. Ihmisen tulisi itkeä meidän puolestamme, sen tähden me juoksimme kansakunnasta kansakuntaan, jotta he tietäisivät, että ei, tämä täällä on väliaikainen, katoavainen, on nyt pysyvämpi koti, että teidän toivonne ei ole täällä, tämän maailman materiassa ja rikkaudessa, ei ollenkaan. Se on taivaassa, siinä ikuisessa kaupungissa. Teillä on ikuinen asumus, joka on valmistettuna teille Herran toimesta ilmaiseksi. Kun te vain valmistautuisitte, vastaanottaisitte Jeesuksen ja luottaisitte ja laskisitte elämänne hänen käteensä ja luottaisitte Jeesuksen ja olisitte uudesti syntyneitä ja vanhurskaita. Tämä on todella vakavaa. Siunatut ihmiset, mitä Herra tekee halki maailman juuri nyt. Lähettää meidät kiireessä juosten, kertoen heille, että olemme nähneet iankaikkisen kaupungin, olemme nähneet sen lopullisen kaupungin, teidän ikuisen määränpäänne, kohtalonne. Pyydän, lakatkaa keskittymästä tänne. Tämä on väliaikaista. Muuttakaa teidän perspektiivinne elämässä, kun olette täällä. Jumala on valmistanut teille paljon mahtavampaa. Ikuisen kaupungin, täydellisen kaupungin, mahtavan kaupungin. Jeremia 29, 4 eteenpäin. Hän sanoo seuraavan. Näin sanoi Herra Sebaot, Israelin Jumala, kaikille pakkosiirtolaisille, jotka minä olen siirtänyt Jerusalemista pois Baabeliin. Rakentakaa taloja ja asukaa niissä, istuttakaa puutarhoja, hedelmäpuita ja syökää niiden hedelmiä. Tiedän todella hyvin, että Babylon ei ole teidän kotinne, mutta kun olette siellä, niin voitte muuttaa tuon maan. Hän mainitsee rukouksen voiman, joten tämä on sen tähden, miksi me juoksemme. Sillä tiedämme liiankin hyvin, että Kinshasa ei ole teidän kotinne, se ei ole teidän lopullinen määränpäänne, mutta kun te olette siellä, niin te voitte muuttaa tuon paikan, rukoilla tuon paikan puolesta, tuoda pelastuksen, te voitte osoittaa siellä Kristuksen valkeutta, te voitte muuttaa ihmisiä, jotta he tulevat Kristuksen luo. Todella vakavaa, siunatut ihmiset. Ja se ohjeistus, jonka te näette, on ilmestyskirja 3 ja 10, että olkaa kärsivällisesti kestäväisiä, koska te olette kärsivällisesti kestäneitä, niin hän tulee ottamaan teidät ylöstempaukseen, että valmistautukaa Messian tulemukseen, koska te olette olleet kestäväisiä kärsivällisesti, nyt teidän tulisi olla vielä kestäväisempiä, teidän tulisi olla kestävällisesti
kestäviä ja kärsivällisiä, koska tiedätte, että tuo kaupunki on väläytetty, se on valmiina. Hän on lähettänyt hänen palvelijansa julistamaan, että hän on nähnyt sen lopullisen määränpään, ja tuo tapahtuu, kun ylöstempaus on tapahtunut, ahdistuksen aika on tullut ja mennyt, Armageddon on tapahtunut, Jeesus on ottanut voiton, saatana on lukittu 1000 vuodeksi, ja se pieni kapina, joka on tapahtunut saatanalta, se on tuhottu, ja on ollut suuren valkoisen tuomioistuimen tuomio, ja saatana on heitetty liittolaistensa kanssa tulijärveen, ja nyt uusi maa ja uusi taivas on tullut. Todella vakavaa siunatut ihmiset, Herra sanoi, että mene ja sano heille, että tämä tulee tapahtumaan, ikuinen tila tulee tapahtumaan, se tulee tapahtumaan. 1. Tessalonikalaiskirja 5 hän sanoo seuraavan. 1. Tessalonikalaiskirja 5, tämä on se, mitä Herra sanoo. Jakeet 1-6 hän sanoo, mutta aikakausista ja määrähetkistä ei teille, veljet ja sisaret, ole tarvis kirjoittaa, sillä itse te varsin hyvin tiedätte, että Herran päivä tulee niin kuin varasyöllä. Kun ihmiset sanovat, nyt on rauha, ei hätää mitään, silloin yllättää heidät yhtäkkiä turmio, niin kuin synnytyskipu raskaan vaimon, eivätkä he pääse pakoon. Ei ole mitään pakoa, mutta te veljet ja sisaret, ette ole pimeydessä niin, että se päivä voisi yllättää teidät niin kuin varas. Sillä kaikki te olette valkeuden lapsia ja päivän lapsia. Me emme ole yön emmekä pimeyden lapsia. Älkäämme siis nukkuko niin kuin muut, vaan valvokaamme ja olkaamme raittiit, joten hän sanoi, että mene näihin kaupunkeihin ja julista heille, että tuo päivä, kun Herra ottaa seurakuntansa kirkkauteen taivaaseen, tuo päivä ei yllättäisi heitä. Koska juuri nyt, jos katsotte Kinshasaa, niin kaikki keskittyvät Kinshasaan nyt ja nyt, täällä ja nyt. Ja kun katsotte heitä, tien ylitse katsoin heitä, kun poliisi toi meidät lentokentältä, katsoin heitä, katujen ylitse, he olivat kiireisiä, kävellen, myyden asioita, moottoripyöriä, kaikkia. Sanoin, että jonkun täytyy kertoa jokaiselle heistä, ja se on minun tehtäväni. Minun tulee kertoa jokaiselle heistä, että Messias on tulossa, että heille annettaisiin mahdollisuus keskittyä taivaaseen, jotta heille annettaisiin mahdollisuus odottaa pelastajaa, jotta heille annettaisiin ymmärrys, että elämä täällä maailmassa on todella väliaikaista. Hän sanoo, että kun he tietävät, niin tuo ylöstempauksen päivä, Messian tulemuksen päivä ei yllätä heitä kuin varas, ei ollenkaan. Nyt he valmistautuvat. Tämä on se, mitä hän sanoo tässä. Joten tämä on vakavaa, siunatut ihmiset, Herra kaikkivaltias, valmistaen kansakuntia, että tiedättehän teidän ikuinen kotinne, teidän kotinne on näytetty Jumalan palvelijoille, he ovat nähneet teidän ikuisen kotinne, se lopullinen pelastuksen toivo, jotta teidän näkökantanne elämälle, kun olette täällä maailmassa, voisi nyt olla keskittynyt taivaaseen keskittynyt. Ja se tarkoitus seurakunnalla kaikissa näissä kansakunnissa, mihin menemme, on nyt priorisoida heidän ikuisuutensa ylitse tämän väliaikaisen maailman, priorisoida taivas ja ikuiset arvot myös, taivas. Ja myös tunnistaa, että tämä maailma on väliaikainen, koska juuri nyt menestysteologia on luonut skenaarion, jossa kaikki pyrkivät siihen väliaikaiseen, mutta mene jokaisen kaupunkin kiireessä ja julista heille, että olet nähnyt heidän ikuisen määrän päänsä, sen kultaisen kaupungin, sen ikuisen kodin, joka on valmistettuna heille Herran toimesta, jotta he priorisoisivat ikuisuuden, kun he ovat täällä maailmassa ylitse tämän maailman elämän, ja että he ymmärtäisivät tämän maailman väliaikaisen luonteen täällä maailmassa, ja saisi ikuisen perspektiivin ja antaisi heille motivaation vanhurskaudelle. Ja kun kerrot heille, niin he tulevat ymmärtämään sen, että Herra välittää heille, kertoen heille, että heidän tulisi priorisoida vanhurskas kristillinen elämä täällä maailmassa ja erottautunut kristillinen elämä ja motivoida heidät
pyhään jumaliseen elämäntyyliin, kestäväisyyteen vainoissa ja kaltoinkohtelussa. Roomalaiskirja 8, 17-18 sanoo seuraavan. Roomalaiskirja 8, jakeet 17-18 hän sanoo seuraavan. Hän sanoo, mutta jos olemme lapsia, niin olemme myöskin perillisiä, Jumalan perillisiä ja Kristuksen kanssa perillisiä, jos kerran yhdessä hänen kanssaan kärsimme, että me myös yhdessä kirkastuisimme. Sitten hän sanoo, sillä minä päätän, että tämän nykyisen ajan kärsimykset eivät ole verrattava siihen kirkkauteen, joka on ilmestyvä meihin. Sillä luomakunnan harras ikävöitseminen odottaa Jumalan lasten ilmestymistä. Sillä luomakunta on alistettu katoavaisuuden alle, ei omasta tahdostaan, vaan alistajan kuitenkin toivon varaan. Koska itse luomakunta on tuleva vapautetuksi turmeluksen orjuudesta Jumalan lasten kirkkauden vapauteen. Hän sanoi tässä todella selvästi, että kun me juoksimme kansakuntiin, niin sano heille, tuo ikuinen kaupunki, olemme nähneet tuon kaupungin, se on todellinen kaupunki, se ei ole symbolinen kaupunki, se on taivaallinen. Herra on todella hyvin valmistanut sen ja laskenut sen alas. Sitten he nyt tulevat roskaamaan vainot. He tulevat nyt olemaan kestäväisiä maailmallisten vainojen keskellä ja koettelemusten keskellä. Ja tämä tulisi myös auttamaan, korjaamaan tämän väärin ymmärryksen siitä, mikä teidän todellinen kotinne on. Seurakunta on melkein ajatellut, että maailma on heidän todellinen kotinsa, ei ollenkaan. Jotta he muuttuisivat nyt muuttuen, tietäen, että heillä on toinen koti, todellinen, aito koti. Ja Herra sanoo, että kaikessa tässä sitten ihmiset valmistautuisivat Messian tulemukseen. He ovat nyt taivaallisesti keskittyneet. He tietävät, että maailma on väliaikainen, elämä täällä maailmassa on väliaikainen. He tietävät nyt, että Jumala on hyvä. Hän on valmistanut heille hyvän paikan, upean paikan. Jumala on valmistanut heille, jotka rakastavat häntä, ovat uudesti syntyneet, rakastavat Kristusta, antaneet elämän Kristukselle. He elävät erottautunutta elämää, he ovat pyhiä. Hän on valmistanut heille hänen rakkautensa. Hän rakastaa heitä niin paljon, että hän on valmistanut heille tämän kaltaisen upean, täydellisen kaupungin. Ja tämä tulisi vetää heidät nyt lähemmäs ja saada heidät valmistautumaan Messian tulemukseen. Ja tämä saa heidät myös nopeasti ymmärtämään, että totisesti ahdistuksen aika ei ole seurakuntaa varten, koska Herra puhuu todella selvästi, Jeremia 37, että se on Jaakobin vaivan aika. Hesekiel 20, jos teillä on aikaa, voitte lukea sieltä, kuinka hän laittaa Jaakobin kulkemaan, Israelin kulkemaan sen sauvan alitse. Heidät tullaan tappamaan 1/3. Se tulee olemaan vaikeinta aikaa Jaakobin huoneelle. Ja Roomalaiskirja 11:25-32 sanoo, että kunnes pakanoiden täysiluku on tullut sisälle. Joten toisin sanoen, tämä juokseminen halki maapallon on herätelläkseen sukupolvi. Sanoin heille, että ei täällä, tämä ei ole teidän ikuinen kotinne. Ymmärsitte sen väärin. Valmistautukaa, olen nähnyt sen. Valmistautukaa, Messias on tulossa. Joten tämä on se syy, miksi olemme täällä, siunatut ihmiset, ja se työ on uskomatonta, ja sen tähden Herra sanoo, että se yhtäkkisyys, se päivä ja hetki on tuntematon. Sen tähden, kun tämä julistetaan heille, heidän tulisi nopeasti ymmärtää, että heidän tulisi olla valmiita hetkenä hyvänsä, milloin tahansa, koska juuri nyt, jos teillä on aikaa ja luette Matteus 24:36 jakeeseen 44 saakka, niin seurakunta on välinpitämätön. Juuri nyt he pyrkivät normaaliin asettuneeseen elämään. Tämä on se, mitä näin, kun menin katujen läpi eilen, niin kyyneleeni melkein juoksivat pitkin kahta poskeani, koska sanoin, että jonkun tulee kertoa heille. Jonkun on kerrottava heille, että lopettakaa ihmiset hetkeksi. Oletteko tietoisia, että Messias on tulossa? Te olette aivan kuin lampaat ilman paimenta. Jonkun tulee mennä heidän luokseen ja sanoa, että hetkinen, se on tapahtumaisillaan. Taivas on tulossa, kuningas on tulossa, koska juuri nyt itsensä
keskittyminen, asettuminen tässä maailmassa, normaali elämä, asettuminen maailmaan, pyrkien normaalin elämään täällä maailmassa, se on suurta täällä, ja heiltä puuttuu hengellinen rohkaisu. Tämän tulisi antaa heille motivaatio, keskittyä taivaaseen, ja joskus he ehkä ajattelevat, että he eivät näe mitään vaaran merkkejä. Elämä menee eteenpäin normaalisti. Mikä on tämä Messian tulemus, josta puhut? Olemme kuulleet tästä kaiken ajan. Vanhempamme ovat eläneet täällä ja kuolleet. Miksi? Koska he eivät näe mitään vaaran merkkejä, mutta heitä tulisi varoittaa Noan päivistä. Noan päivistä. Noa itse oli merkki, joten tulemukseni tähän kaupunkiin itse on merkki, että se tulee tapahtumaan. Se tulee tapahtumaan. Se on tapahtumaisillaan. Normaali päivittäinen elämä on saanut nämä ihmiset elämään tällä tavoin, ei taivaalliseen keskittyneinä, joten Herra sanoi juokse ja sano heille, Messias on tulossa, te jotka haluatte vastaanottaa Herran, toistakaa tämä rukous, sanokaa väkevä Herra Jeesus, Herra teen parannuksen ja käännyn pois kaikista synnistä ja pyydän sinua Herra auttamaan minua ja tekemään minusta taivaallisesti keskittyneen. Herra, muuta sydämeni ja nopeuta minua, jotta voin tavoittaa enemmän tämän kiireellisyyden tähden tällä missiolla koskien Messian tulemusta, joka on lähellä. Herra, voimaannuta minut, jotta voin juosta ja tavoittaa enemmän ihmisiä, jotta myös heille voitaisiin antaa sama mahdollisuus valmistautua Jumalan valtakuntaan, taivaalliseen kaupunkiin, uuteen Jerusalemiin, suuremmoiseen kaupunkiin, täydelliseen kaupunkiin. Kaikki on täydellistä siellä. Auta minua, Herra, välittämään tämä kaikille muille ihmisille, jotka eivät ole tietoisia, jotta myös he voisivat valmistautua ja päästä sisälle. Herra, pidä minut pyhyydessä. Jeesuksen väkevässä nimessä olen uudesti syntynyt. Aamen. Kiitos.